Kaipaatko hauskanpitoa luonnossa? Koetko yksinäisyyttä? Haluatko kohottaa kuntoa? Esittelemme Luontoseikkailu by Lutra Lutra. Tilaaja Helsingin Sydänkuntoutus ry. Luontoseikkailu on kävely, jonka aikana heittäydytään erilaisiin aktiviteetteihin. Tarkoitus on olla yhdessä, nauttia luonnosta, tutustua Helsingin eri luontokohteisiin ja kohottaa fyysistä kuntoa. Tiesitkö? Luonnossa vietetty aika edistää enemmän mielenterveyttä kuin pelkkä liikunta. Monipuolinen liikunta tukee toimintakyvyn säilymistä ikääntyessä. Yhdessä tekeminen edistää osallisuutta ja yhteisöllisyyden tunnetta. Käytännössä testattu luontoseikkailu näyttää harmaassa talvimaisemassa tältä. Seurasaari. Fyysinen aktiviteetti, pystypunnerrus 3 × 10 toistoa. Osallistujien ja asiakkaan palautteita. Aktiviteettien vaikeustaso oli sopiva. Kiva, että tehtävistä oli vaihtoehtoja, että pystyi tehdä oman kunnon mukaan. Minulla on molemmat peukut ja kengissäkin molemmat isovarpaat pystyssä. Sosiaaliset tehtävät tuntuivat tärkeiltä, kun niitä ei yleensä ole. Itsensä kehumista haastava tehtävä oli erityisen tärkeä ikääntyneille. Miltä luontoseikkailu voisi näyttää vehreässä ja aurinkoisessa kevätsäässä? Tule mukaan kokemaan.